Heippa taas pitkästä aikaa. Varmaan jo toista viikkoa vierähtänyt viimeisestä. Vai onkohan? No, joka tapauksessa täällä sitä taas ollaan. Mun piti teille kuvata video siitä, kun mä putsaan mun akvaariota, joka oli aivan täysin joutunut noiden rihmalevien valtaan, mutta sitten minun kuvauskamerani ei suostunut aukeamaan ja oli vähän akku tyhjä ja kaikenlaista. Niin mä sitten siivosin akvaarion ja ajattelin, että mä näytän sitten lopputuloksen, että mitä tuli. Tosiaan tää isoin mikä on tässä olkkarissa, niin tää 125 litranen, niin siihen oli tullut tämmönen rihmaleväinvaasio ja muutenkin oli kaikki nuo ikkunat aivan leväsiä ikkunat, siis lasit. Mut nyt se on paljon paremman näköinen. Vielä on vesi vähän sameeta. Täällä heitä on kuparitetroja ja yksi enää noita kuparimonnisia. Ja sitten on tullut noita. Tuolla näkyy noita kierrekotiloita on tullut. Tuolla noin jossain missä ne näkyy. Mun kamerasta ei näy. Niin tossa on kierrekotiloita. Ja tuolla jos kauempanakin tuollakin näkyy. Vähäsen sitten karsisin noita kasveja ja mitä toi on toi karhealehtinen tommonen kelluva kasvi, minkä mä oon pistänyt tonne kivenkoloon, että se on niinku, siihen ei kasva juuria. Siellä takana näkyy tommonen raidallinen rapu, sukarapu. Ja nyt sieltä tuli näkyviin toi kuparimonninen. Oransseirapuja ei näy nyt tällä hetkellä yhtään, mutta kyllä niitä siellä on. Ainakin äsken oli, kun mä putsasin noita lehtiä. Nää on täällä odottamassa ruokaa. Pitäisikö heillä vähän antaa? Saas nähdä, miten kauan kestää, että toi vesi kirkastuu. Partamonni on mennyt jonnekin piiloon. Ei tossa se on. Ei puhu vaan mitään. Tuolla näkyy pyrstöjä. Katsotaan taas lähteekö se liikenteeseen, kun heitetään vähän sapuskaa. Siinä meni tommonen pohjatabletti. Laitetaan tonnekin päähän, jos toi kuparimonninen tykkäisi syödä siellä. Yksi vielä rapusille. Mihin se nyt meni? Menikö se jonkun kasvin päälle? Kun täällä on näitä kelluskasveja kans, niin ne välillä saa kopin noista mun ruokatableteista. No, kyllä siitä jostain vaiheessa uppoo. No niin, sieltä se lähti valumaan. Totakin mä otin Jaavan sammalta, kun tuossa kasvaa tuossa kannos, niin sitä oli levistynyt tän muuallekin, niin mä otin sitä pois. Se on aika tommoista invasiivista
Se kyllä ottaa kaikki valtaansa. Missä vaan on tilaa ja jotain pintaa mihin tarttuu, niin siihen se rupeaa kasvamaan. Laitankohan mä nyt liikaa ruokaa, kun ne on noin rauhallisesti liikkeellä. Mulla on tapana pitää niillä kyllä noita dieettipäiviä, että mä annan ollenkaan ruokaa, niin se voi olla, kun mä annoin niillä just eilen ruokaa, että niillä ei ole tänään nälkä. Ei nyt kovin laihan näköisiä ole, eikä mitään kärsineen näköisiä. Se on sit, jos heti jos mä annan niillä vähän enempi ruokaa, niin se näkyy sitten leväkasvustona vähän siellä sun täällä. Mä nyt putsasin mistä vesi tulee, ja sitten ton poistoputken tuolta. Ne oli aivan vihreän levän peitossa ja sen rihmalevän peitos. Ja niin nyt ne saa noi kaikki leijuvat roskat, mitä siinä on, niin imeytyy tonne suodatussysteemiin, ja mä putsaan sitten toin ulkosuodattimen. Siitä on nyt jo varmaan, onko siitä vuosi vai puoli vuotta, kun mä oon sen putsannut, niin varmaan tarvitsisi kurkata sinnekin vähän ja putsata niitä suodatusmateriaaleja. Mut siitä sitten oma video ehkä, jos ketään kiinnostaa. Sitten täällä on tää pienempi akvaario, tää 100 litraa. Täällä on uusi pikkukala. Niitä on useampikin siellä. Sitten täällä on noita sukarapuja. Annetaan niillä tosta pari tablettia. Sitten kalasille ruokaa. Hiutalle ruokaa. Oho. Mä laitan tänne kaappiin nämä ruuat. Puukku kiinni, ettei kissat mene uimaan. Siinäkin on vähän levää tuossa lasissa, mutta nyt ne saa olla siinä. Otin tästä näitä tankeja, mitä ne on, tankealehtisiä, karhealehtisiä. Niin otin niitä, latvoin ton puolimmaisesta ja laitan tonne uuteen akvaarioon. Tässä on nyt tää mun korjaama, tai siis laitoin ne uudet silikonit tähän, vaihdoin, kokosin kokonaan uudelleen. Niin tästä tuli nyt tämmönen. Siellä ne ravut jossain on, tuolla ainakin näkyy tuolla reunassa. Laitoin sen, se ei ollut eilen, se oli edellispäivänä, kun mä siirsin nämä tähän.
Mulla ei ollut pohjamateriaalia tonne hirveästi laittaa, niin sit mä laitan noita sinisiä lasikuolia. Toi ei tos nyt oo kauhean kivan näköinen. Tää on sitä, mitä ruohoa se on. Ei kasva kauhean korkeaksi. Niin sitä oli siellä mun maljakossa, missä ravut oli. Niin. Ja noin muut sit, mitkä tuolle leijuu, niin ne ei oo rapuja. Ne on pohjahiekkaa, mikä tekee tommosia välillä tommosia kuplia tonne. Se on niin kevyttä. Ja tähän mä laitin, kun siinä edellisessä ei ollut ollenkaan suodatin, mä laitan tähän nyt suodattimen. Tuollakin varressa on yksi rapu. Siellä nyt näkyy muutama rapu mönkimässä. Siellä on joku tommonen leväpallo, mistä he ottaa ne ruokaa. He sai eilen yhden semmosen pohjaruokatabletin. Vähän on tommoista sameeta vettä osittain, mut ihan ok. Kameran keikko. Toi on sitä pelkkää jaamansammalta. Se oli sen täyttänyt. Se oli semmonen lieriö, kun mä otin sen siitä vaasista pois. Ja nyt se on vähän levittänyt näitä tänne. Sitten mä laitoin sinne pari tommoista lasikiveä painoksi, että se pysyy paikallaan, kun se lähti leijailemaan virtauksen mukana. Toi on kaikkein pienimmä toi. Ainakin mä muistaisin. Ei kyllä se on vähän, eikö juu, on se ihan pienimmällä toi pumppu tossa. Se on aika iso pumppu. Mä vähän modifioisin. Siihen se olisi niinku tuplaste noin pitkä. Se on niinku noin pitkä toi alaosa, mutta niin se ei mahtunut tohon altaaseen, kun toi on niin matala, se olisi jäänyt liikaa tonne, sit se olisi lorissu hirveästi. Se olisi tullut reunan yli. Ja sit mä laitin tähän lasikannen tähän, kun tässä oli mukana lasikansi tässä akvaariossa, niin laitin sen siihen, ettei se haihduta sit ihan niin paljon vettä. Hani on sitä mieltä, että kiviäkin kiinnostaa, se on akvaario. Armilla on vähän sama mielipide. Vai onko? Kiinnostaako sua yhtään? Nyt Anna-Mon nukkuu. Hän potkisi mua aamulla ylös, niin nyt hän haluaa nukkua. Tämmönen videopläjäys tänään. Joku muu päivä sitten toisenlainen.